Moikkulis moi ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden Raksa-videon pariin. Siitä on vähän aikaa tosiaan kun viimeksi julkaisin videon, mutta ja varmaan osa luuli, että lopetin, mutta enpä lopettanutkaan tätä tupettamista. Mäpä vähän näytän mikä täällä on meininki. Lunta on tullut ainakin viime videosta melko paljon. Mitä tällä videolla tehdään, niin naputellaan tätä hirsisaunaa ulkoa valmiiksi. Eli tehdään tähän saunaan, poltetaan tuo huopo tonne katolle, sitten tehdään nuo aluslaukutukset ja ohtalauvat ainakin. Ja semmonen työvaihe kans on tällä videolla, unohtu alakkuun sanoa, niin piti tämmönen väliklippi kuvata nyt tähän, niin kuin huomaatte, niin pipo vaihtui kesken. Poltetaan nuo hirsisaunan seinät toholla. Siihen tulee semmonen siisti polttokuvio, en osaa sen tarkemmin selittää, niin se oli jännittävä. Tässä on jännittävä työvaihe se, niin tehdään sekin tällä videolla. Ja ensimmäinen homma, mitä tälle tehdään, mä näytän, niin ruvetaan polttamaan tuo huopa tuohon kattoon. Ruvetaan tästä reunasta laittaa tätä huopaa. Ja tämä pitää melko varovaisesti polttaa tämä reuna, kun tuonne kun toholla tyssätät, niin sehän pian imaisee tuonne välikatolle tuo liekin. Joo, lähdetäänpä varovasti polttelemaan, mutta todella varovasti. Kyllä muuten kävi pikkusen paljon nopeampaan tää tuo eka rouni. Tää on sitä pikkusen häjissään kuitenkin liekin kanssa tekemisissä. No niin, nyt olisi tämä alushuopa laitettu tähän ja huomenna laitetaan seinälle nostot ja pintahuopa. Ja pellit vielä tänne yläreunaan ja alareunaan, tippapellit. Niin. Semmoset seuraavaksi, mutta jatketaanpa huomenna. Ja huomenta ja hommat jatkuvat. Ja hommathan jatkuu sillä, että nyt tehdään tuo seinälle nosto tuonne reunaan. Ja mä teen tuo seinälle noston nyt sillä lailla, että sen pitää nousta 30 senttiä tuonne seinälle. Eli 30 senttiä tuon seinälle ja 20 senttiä limittyy näin. Ja mä teen tämän tämmöisistä palasista näin. Tuohon päälle, no sen olisi voinut tehdä sillä niin yhdestäkin soidosta tuonne, mutta
Se on melko vaikea tuonne taittele, että itellä ei riitä ainakaan niinku händyt siihen, niin meikä tekee vähän tällä lailla. Vähän tällä niinku helpommin. No, tuollain. Tulikaan sitä hyvä? Tuli. Joo, tuli. Hyvin tarkka. On vähän tuossa jännittävää hommaa, kun ei oo aiemmin tehnyt. No, siinä on se ensimmäinen pala. Poltetaan nyt vähän vähemmän levyä mitä äsken. Ei tuo nyt haittaa, vaikka se vähän meni mustaksi, mutta ei sen tarvimme. Nyt on nuo seinälle nostot tehty. Kuvattaanpa vähän minkä näköinen tuli tuolla lailla. Niin, seuraavaksi laitetaan nuo tippapellit tänne reunoihin. Nyt joudutaan käyttämään vasaraa, kun ei oo pyssyä mukana, mutta meneehän se näin kiinni. Leikataan tästä tämmönen pikku vekki tuohon noin, niin saa limitettyä tuon pellin paremmin tuohon päälle. Mä limitän itse se joku 10 senttiä, 5 senttiä tuohon päälle. Noin. No niin, nyt on tippapellit yllällä ja allalla. Niin ruvetaan seuraavaksi nyt laittaa tuo päällyhuopa. Ja päällyhuopassa niin tähän alareunaan tulee yksi huopa niin kuin näin vaakkaan. Ja sitten loput tulee siihen päälle näin. Ja se limitetään joku 40 senttiä sitten niin kuin tämän huovan päälle tuolla. Ja äläkää kysykö yhtään miksikö, ei mitään hajua, mutta sen mä tiedän, että nuu se pitää tehdä.
Joo, loppuu kamerasta ihan justiinsa akku, ei ole 1 pykälä, niin tuolta nyt näyttää, tuosta pitää tuo saama vielä polttaa, mutta tuo on laivaa vejettä. Veetään tänne asti ja en varmaan enää kuvaa enempää tästä huopahommasta, kun että tässä on mitään ihmeellistä, niin nähdäänpä seuraava homman merkkeissä. En tiedä yhtään mitä tehdään seuraavaksi, mutta katsotaanpa sitä kohta. Heippa! No niin, nyt kun on huopa laitettu katolle, niin nyt ruvetaan värkkään tätä ulkosaunaa tältä ulkoa valmiiksi. Ja mitä tehdään seuraavaksi, niin äläkkähän mitään, me kokeile selittää. Eli tuossa on hirsi, joka on ajettu jo kerran halaki. Ja siitä pitää nyt vielä kerran halakasta tähän oikean paksunen hirsi. Ja siitä tulee 6-7 senttiä paksu sen takia, kun tässä on tämä kattopalakki, niin se tulee niin tähän seinän linjaan. Ja se pitää olla tämän korkunen. Eli se tulee aika lailla tuonne asti noin. Tätä vielä jonkun verran puotettaa alaspäin, varmaan joku 8 senttiä no painumisvaran takia, mutta mä selitän sen kohta tarkemmin. No niin, nopea selitys nyt tähän väliin. Elikkä tässä on nyt se lankku, mikä äsken sahattiin moottorisahalla. Ja tämän pinta on nyt poltettu tuolla toholla samalla lailla, mitä tullaan polttamaan nämä kaikki seinät. Tässä on nyt valmiiksi tein myös nämä näin. Elikkä näissä nyt on nuo reijät mulle katon kiristyspultteille. Ja nämä vaan tulee ruuvilla tuosta reunalta kiinni, sen saa sitten aina pois ja kiristettyä sitä mukaan kattua ylös, kun tuo hirsikehikko painuu. Mutta mä kuvaan sitä kohta tarkemmin. Ja nyt mä näytän tuo kiristysreijän. Eli se on tämmön. Ja siihen vaan laitetaan tämmönen näin. Ruuveilla kiinni, niin ei sitä hirveästi huomaa. No niin, ja seuraavaksi videolla on tämän aluslauoitus. Nyt olisi valmista määväli. Ja ihan ok. Ja seuraavaksi tulee muuten jännittävää työvaihe, mitä kaikki on oottanut. Nimittäin ruvetaan polttaan tämä sauna. Tai no saunan seinät. Yritetään olla polttamatta koko saunaa, mutta sekin on kyllä hyvin mahdollista. Se on heti kun vähän haastavampi homma, niin meikä niinkö kuvaajan roolissa. Siitä lähdetään polttamaan.
Ja oikeastaan seuraavaksi ruvettakin tekemään nyt sitten siihen ohtalauvat ja räystäsaluslauvat ja sitten laitetaan nuuhin vielä nurkkalauvat, niin rupeaa olla aika valaamis pihalta sitten tämä koko setti. Niin, joo, ei mitään, ruvetaanpa laittaa nuo. Ja äkkiä tähän väliin semmonen väliselitys, että miten mä tämän teen. Mä unohdin kertua. Niin tähän tuli niin 2 ohtalautta, toinen tulee vähän tuohon päälle, niin kuin näette tuosta noin. Ja mä löin tänne tämmöset kapulat. Niin nyt kun tästä ampuu kiinni, niin tuo ylemmän ohtalava, niin se ei painu tonne sisälle. Ja tässä näkyy vähän tuota alaslaskua. Eli nämä nyt oli, mä en muista selitinkö mä silloin, kyllä mä taisin selittää nämä. Mutta nyt kun tämä hirsikehikko painuu, tämä katto pysyy paikalla, niin se on pakko tuoda tänne hirren päälle joku 10 senttiä, niin se ei tuu sitten näkyville tuo reuna tuosta. Mutta sillä lailla. Tämä räystäsaluslauta on 95 ja väli on tämä raksamiehen kynä. Se on hyvä rakonen. No niin, nyt on niinkö räystäät valmiina. Vielä tehdään semmonen homma, että kotelojan tuo palakkipiilo ja sitten laitetaan nurkkalauta tähän näin, niin sitten on valmis. No niin, kuvataanpa vähän, että minkä näköinen tuuli. Kyllä tämä vähän sen muuttui siitä, mitä video alussa oli. No niin, tämä video oikeastaan alkaa olleen tasaa näin ja mä en sittenkään vielä tällä videolla näytä, mitä kaikkea tuolla sisällä on tapahtunut, nimittäin hypätään seukkividillä sitten noihin sisähommiin, niin näette sitten, niin pysyy vähän semmonen niin jännitys ilmassa. Ja mukava, kun oot kahtonut videota, toivottavasti oot tykännyt, ja seuraavan videon välissä ei tule ollen näin pitkää taukoa, sen pystyn luppaan jo nyt. Niin, heippa!